Tervehdys ja tervetuloa mukaan seuraamaan Reumaliiton asiantuntijavideota aiheesta kipu- ja reumasairaudet. Asiantuntijana meillä on fysiatrian erikoislääkäri Tuomas Varjonen. Tämä video on yksi osa Reumaliiton 3 asiantuntijavideon sarjaa. Muiden videoiden aiheita ovat mieli- ja reumasairaudet ja mitä vastasairastuneen on hyvä tietää. Tätä kipuaihetta on meiltä paljon toivottu. Kysymysten teemat onkin tehty sairastavien toiveiden pohjalta. Tällä videolla käymme läpi kivun mekanismeja, kivun vaikutuksia ja kivun hoitoa. Mukana videolla on myös yleisökysymyksiä, jotka on koottu Reumaliiton sosiaalisen median kautta. Mutta tervetuloa asiantuntijamme, fysiatri Tuomas Varjonen. Kiitos. Kerrotko ihan aluksi vähän itsestäsi ja taustastasi? 2012 on valmistunut lääkäriksi ensinnäkin ja sitten siinä muutaman vuoden toimin ihan yleislääkärinä ennen kuin lähdin erikoistumaan fysiatriaan ja erikoistuin pääasiassa tuolla Turun seudussa eli TYKSissä ja sitten päädyin tänne suorittamaan Helsinkiin loppuerikoistumiset tänne sairaala Ortoniin ja sillä tiellä edelleen ollaan ja siellä toimin kipupoliklinikalla fysiatrina. Käydään sitten suoraan vaan asiaan, eli ensimmäisenä otetaan käsittelyyn kivun mekanismit. Ihan perustava laatua oleva kysymys, mitä kipu oikeastaan on? No kipuhan määritellään, jos suoraan lainataan kansainvälistä määritelmää, niin kipu on epämiellyttävä kokemus, joka liittyy kudosvaurioon tai sen uhkaan, tai sitä kuvataan kudosvaurion käsitteen. Se yksinkertaisuudessaan. Ja ehkä sen verran voi vielä sanoa, että kivunhan perimmäinen tarkoitus on varoittaa meitä siitä kudostuhosta tai sen uhasta. Mennään sitten vähän sinne kivun syntysijoille, eli miten kipu syntyy? Kerro vähän siitä. No, kipu voi syntyä monella eri mekanismilla, eli tyypillisin silloin, kun kipujärjestelmä toimii normaalisti, niin me aistitaan kipuna esimerkiksi erilaiset tapaturmat, mekaaniset voimat, kuten pistot, puristukset, venytys, tai sitten liian kylmä tai kuuma voi tuntua kipuna, tulehdukset, niin kuin reumasairauksissa, erilaiset kemialliset ärsykkeet, eli monta syytä. Ja silloin nämä ärsykkeet aktivoivat tällaisia vapaita hermopäätteitä, mitä meillä on paljon elimistössä, ihossa, jänteissä, lihaksissa, nivelissä, luukalvoissa, näin esimerkkinä. No toinen mekanismi on sitten hermon puristus, että itse hermot aistivat kipua, hermon vaurio tai joku väliaikainen puristus. Et ehkä tyypillisin esimerkki hermokivusta voisi olla semmoinen, mitä kaikki on varmaan kokenut, kun kyynärpää tai polvi osuu makosasti johonkin esineeseen ja sitten tuntuu makosalta sen hetken, se menee pois. Mutta esimerkiksi rannekanava oireyhtymässä tai selän välilevyn pullistumassa tulee painetta hermolle, joka aistetaan hermokipuna. Toisaalta voi olla pysyviä hermovaurioitakin tulla tapaturmista tai sitten jostain sairauksista. Esimerkiksi diabeteskin voi aiheuttaa tämmöistä polyneuropatiaa. Harvemmin sitten kipu voi olla ihan niin kuin voidaan puhua psykogeenisestä kivusta esimerkiksi. Eli tarkoitetaan sitä, että mitään semmoista varsinaista kipua aiheuttavaa tekijää ei löydetä, eikä myöskään pystytä havaitsemaan mitään poikkeavaa rakennetta tai toimintaa kivuaistimisjärjestelmässä. Mutta tyypillisempää on se, että kyllä siellä jonkinnäköinen taustatekijä on, mitä sitten ehkä muut psyykkiset tekijät, kuten kivun ja liikkumisen pelko, voi pahentaa ja pitkittää. Monelle reumasairauksia sairastavalle on sitten tuttua se, että kipu on aika pitkäaikaista. Kerro vähän siitä, että miten kipu kroonistuu. No jos me ensin määritellään, että mitä krooninen kipu on, niin
yhden määritelmän mukaan sanotaan vain, että se on kipua, joka kestää yli 3 kuukautta. Ja toisen määritelmän mukaan se on kipua, joka kestää yli sen ajan, mitä kudosvaurion paranemiselle pitäisi, tai minkä ajan siinä menee, että se paranisi normaalisti. No, reumatikoillahan se on hyvä esimerkki, että siinä voidaan ottaa tämä 3 kuukauden raja, koska se on krooninen sairaus ja tiedetään, että tulehdusvaiheita tulee ja kipuvaiheita tulee. Ja se voi hyvinkin olla myös jatkuvaa se kipu. Niin siinä tulee se 3 kuukauden määritelmä aika hyvin sieltä. Eli tässä tapauksessa se ärsyke jatkuu. Ja sitten toisaalta voi olla, että on just tällainen krooninen hermovaurio, mihin se liittyy se kipu. Eli se hermo on koko ajan aktiivisena siellä ja tuottaa sitä viestiä sinne aivoille. No, kolmas mekanismi, jos ajatellaan, niin esimerkiksi itsessään pitkäaikaisessa kivussa voi tulla keskushermostoon muutoksia kivusäätelyjärjestelmään. Ja näin on myös fibromyalgiassa, joka voi sitten kroonistaa kipua. Ja tietenkin sitten ihan niin kuin psykologiset tekijät, niin kuin aikaisemminkin oli puhetta, niin kivu ja liikkumisen pelko voi pitkittää kipua, vaikka kyse olisikin ihan yksinkertaisesta syystä, niin kuin alaselän venähdyksestä. Monisyinen aihe on kyseessä. Niin kerro sit vähän siitä, että miten lääkäri yrittää päästä kiinni sairastavan kipukokemukseen, joka on aina jossain määrin kuitenkin subjektiivinen kokemus. Miten sä lääkärinä lähestyt sairastavaa? Se on totta, että se on todella yksilöllistä, sen huomaa. Ja usein potilaalle on myös todella vaikea kuvata sitä, että minkälaista se kipu nyt on. Ja joskus voi tulla ihan murteen kanssa ongelmia, eli suomenkielisillä kielimuuri. Mutta yleensä sitten, jos potilas ei oikein osaa kuvailla sitä tai jumiutuu, niin kerron ihan esimerkkejä, minkälaista se kipu voisi olla. Ja silloin ehkä sieltä sitten potilas pystyy bongaamaan, että hei, toi on se, miltä se tuntuu. Kerro vähän esimerkkejä. Esimerkiksi, jos me ajatellaan, että olisi joku tämmöinen hermoperäinen oire, niin silloin kuvataan, että se voisi olla polttavaa, viiltävää, hammassärkytyyppistä, puukoniskumaista. Sitten taas esimerkiksi nivelreumassa, niin se on enemmän semmoista niin kuin liikuttelu, koskettelu, arkuutta, jäykkyyttä, tämmöisiä asioita. Sitten sen lisäksi, että kysytään sitä kipukokemusta, niin pitäisi myös selvittää, että miten se vaikuttaa siihen ihmiseen, mielialaan, toimintaan, minkälaisia kysymyksiä ja huolia se herättää. Entä kerro vielä sit vähän, että minkälaisia ihan mittareita kivulle on? No, tyypillisimmät tämmöiset nopeat mittarit on VAS-mittari, missä sitten niin kuin tämmöisellä kipujanalla sijoitetaan 0 ja 10 välille arvo. Ja sama sitten on NRS, käytännössä samanlainen, mutta siinä vaan annetaan numeerinen arvo 0 10. Se on sitten sitä kivun voimakkuutta mittaa. Mutta sitten on monia eri kyselyjä, esimerkiksi Pain Detect on yksi, mikä selvittää sitten tämmöistä neuropaattista kipua, niin siinä on paljon yksityiskohtaisemmin juuri sitä, että miltä se kipu tuntuu ja onko siinä tätä ja tätä komponenttia. Vähän samaa asiaa mittaa esimerkiksi osvestryselkäkipukysely. Siinä on toki toimintakyky näissä mittareissa myös vahvasti mukana. Kyllä. Tällaisia niin kuin yksinkertaisia vähän sitten enemmän työtä vaativia lomakkeita on kyllä paljon. Eli niilläkin pääsee osaltaan sitten kiinni siihen sairastavan tilanteeseen. Kyllä, kyllä. Aivan. Mennään sitten vielä vähän tarkemmin ihan reumasairaudet ja kipu aiheeseen. Miten sä kuvailisit, että minkälaisia on reumasairauksille ominaiset kivut? No, jos me ajatellaan ihan tulehduksillisia reumasairauksia, niin kuin nivelreuma, selkärankareuma, niin nivelreumassa ehkä korostuu se
nivelten käsittely ja liikearkuus ja semmoinen jäykkyys. Ja toisaalta selkärankareumassa taas sellainen tasainen jomotus, pakotus, jäykkyys, mikä pakottaa liikkumaan ja istuminen ja lepo tekee huonoa. Sitten toisaalta, jos on esimerkiksi tämmöistä reumasairauden aiheuttama pitkäaikaista kipua tai fibromyalgiasairaus, niin silloin se vähän hämärtyy se kipukokemus ja tuntemukset, että se voi olla todella laaja-alaista aaltoilevaa särkyä ja kolotusta. Käydään vielä pari esimerkkiä vähän tarkemmin läpi. Ihan, että jos on vaikka tulehtunut nivel, niin miksi ja miten se aiheuttaa kipua? No siinä varmaan tärkein syyllinen on tulehduksen välittäjäaineet, jotka suoraan aktivoi näitä vapaita hermopäätteitä, jotka sitten viestii selkäytimen kautta aivoille, että nyt on kivulias prosessi menossa. Toisaalta siihen liittyy myös itse se turvotuksen ja venytyksen aiheuttavat ikävät tuntemukset. Jos puhutaan sitten semmoisista vakavammista muutoksista, niin entä tämmöiset ihan nivel- tai kaula- tai selkärankamuutokset, niin miten ne aiheuttaa kipua? No niitä voi vähän verrata nivelrikkoon. Eli siinä tulee tosiaan laaja-alaisesti muutoksia itse rustoihin, luuhun, jänteisiin, nivelsiteisiin, lihaksiin. Se on todella laaja-alainen asia ja silloin nämä muutokset muuttaa sitä normaalia toimintaa, eli se tulee vähän epätarkoituksenmukaiseksi, kuormitusolosuhteet ja saattaa olla, että nivelistä tulee vähän epätukevia ja näin niin kuin aiheutuu tämmöistä mekaanista kipua, voisi sanoa. Sitten voitaisiin tähän kohtaan ottaa ensimmäinen yleisökysymys, joka tuli sieltä meidän somen kautta. Ja tämä oli semmoinen ehkä yleisin, mikä tuli useampaankin otteeseen ja liittyy aika paljon siihen lääkärin ja sairastavan kohtaamiseen. Eli esimerkiksi, miten voisi suhtautua silloin, jos lääkäri vaikka väittää, ettei reumasairaus aiheuta kipua tai särkyä, tai jos lääkäri on sanonut, ettei voi olla kipuja, jos on reumalääkitys päällä. Miten voisi toimia? No se on totta, että tämmöiseen tulehduskipuun, niin sillä on tyypillinen niin kuin ilmenemismuoto, kuten ollaan nyt tässä aikaisemmin puhuttu, että esimerkiksi nivelreumassa niin se oli se käsittely ja liikearkuus ja tällainen varsinainen, kun kuvataan, ihmiset kuvaa säryksi vähän jatkuvammaksi, niin se ei ole tyypillistä tähän tulehdusprosessiin. Ja tällöin niin kuin voi olla, että reumatologillekin tulee vähän semmoinen avuton olo, että kaikki hoidot on kunnossa ja tulehdukset on poissa, että mikä tässä on kyseessä. Mutta siinäpä se onkin, koska se vaikka tulehdusta ei ole, niin kipua voi olla. Se on ihan tutkittu, että usealla reumaatikolla, varsinkin jos sairastaa pitkään, on sairastanut, niin on semmoista kroonistyyppistä kipua. Ja se voi selittyä ihan sitten näillä muutoksilla, mitä on tullut sinne niveliin tai selkärankaan, pehmytkudoksiin. Toisaalta sitten se tiedetään juuri, että pitkäaikainen kipu niin herkistää myös kivulle ja tekee semmoisia muutoksia keskushermostotasolle, mitkä sitten ylläpitävät sitä kipua, vaikkei tulehdusta olisikaan. Seuraava teema meillä on kivun vaikutukset. Kerro vähän siitä, miten kipu voi vaikuttaa ihmisen toimintakykyyn. Kipu voi vaikuttaa negatiivisesti ihmisen toimintakykyyn. Jos kipu on kauhean kovaa, niin se itsessään jo estää liikkumista ja toimimista. Ja lievemmässäkin kivussa toimintakyky voi laskea, jos ihminen pelkää sitä kipua ja liikkumista tai ajattelee, että se liike on haitallista hänelle. No sitten, jos kipu pitkittyessään vaikuttaa mielialaan, niin tämmöinen masennus ja ahdistuneisuus jo voi lamaannuttaa, että aloitekyky ei ole niin hyvä ja itse kiinnostus asioita kohtaan on vähäisempi, niin se passivoi. Mitä pitkäaikaisesta kivusta
voi sitten seurata? No me tiedetään, että pitkäaikainen kipu on riskitekijä masennukselle, ahdistuneisuushäiriöille, unettomuudelle. Sitten on jonkin verran näyttöä, että sydän- ja verisuonitaudeilla ja diabeteksella on yhteyksiä krooniseen kipuun, mutta sitä ei ole pystytty vielä vedenpitävästi osoittaa, että mikä on syy-seuraussuhde. Mutta se saattaa olla, että näitä asioita kanssa altistaa näille. Monella on ehkä sellainen tunne, ettei halua valittaa pienestä tai miettiä, että onko tässä nyt oikeasti mitään ja alkaa ikään kuin sinnitellä sen kivun kanssa. Voiko siitä olla jotain haittaa? Voi olla haittaa. Eli kivun kanssa yksin pyristelystä tai kärvistelystä, niin voi sanoa, että se on uuvuttavaa, masentavaa, ahdistavaa, pelottavaa. Ja se saattaa pahimmillaan jopa viivästyttää diagnoosia ja oikeaa hoitoa, jolloin sitten se hoidon tulos ja sairauden ennustekin voi heikentyä. Ja niin kuin äsken puhuttiin, niin siihen liittyy tätä oheissairastavuutta, että jos kipu pitkittyy eikä saa hoitoa ja on yksin sen kivun kanssa, niin se on jo altistava tekijä masennukselle, ahdistuneisuushäiriölle, unettomuudelle. Eli kannattaa opetella keskustelemaan läheisten kanssa. Kannattaa selvittää, onko omalla paikkakunnalla tai internetissä vertaistukiryhmiä, mihin voi osallistua. Monet järjestöt järjestävät näitä. Ja sitten jos kipu on jollain tavalla uutta tai sen kanssa ei pärjää, niin sitten voi tietenkin olla herkällä liipasimella yhteydessä terveydenhuoltoon. Seuraavaksi mennään tärkeäseen teemaan eli kivun hoitoon. Miten kipua hoidetaan? Kivun hoito on hyvin laaja-alaista. Jos halutaan vähän niin kuin eritellä sitä, niin ehkä akuuttihoidossa korostuu lääkehoito, muut hoitotoimenpiteet, kylmähoito, turvotuksen hoito. Joskus tarvitaan myös ihan rasituksen keventämistä, mutta usein myös se voi olla niin, että se on jopa huonoksi semmoinen liikkumattomuus ja rasituksen keventäminen. No sitten mitä pitkittyneemmäksi, mitä pidempiaikaista kipu on, niin sitä enemmän korostuvat sitten taas lääkkeettömät hoidot ja kuntoutuksen keinot. Ja näitä voi esimerkiksi olla ihan fysioterapeuttiset liikeharjoitteet, fysikaaliset hoidot, eri apuvälineet, tuet. Ja fysikaalisilla hoidolla tarkoitan esimerkiksi lämpö- ja kylmähoitoja, akupunktiota, TENS-hoitoa, erilaisia liikehoitoja, mitä fysioterapeutti esimerkiksi voi toteuttaa, hieronta, sitten on ultraääni, laser, kaiken näköisiä hienoja tekniikoita. No sitten jos on todella vaikea neuropaattinen kipu, niin silloin voidaan kokeilla puudutustoimenpiteitä tai transkraniaalista magneettistimulaatiota, asentaa kipustimulaattoreita tai kokeilla ketamiinihoitoa. Mutta nämä on sitten, jos mikään muu ei toimi. Eli vaihtoehtoja on paljon. Hyvin paljon. Mennään sitten sinne kivun kokijan näkökulmaan. Miten omaan kipukokemukseen voi vaikuttaa? Yleisesti varmaan yksi keino on hankkia tietoa ja saada yleisesti tietoa siitä omasta kivusta, sen syistä ja mekanismeista, mikä voi jo auttaa suhtautumaan siihen kipuun ja se voi rauhoittaa ja sitä kautta vaikuttaa kipukokemukseen. Toisaalta semmoisesta itsetietoisuudesta ja itsehavainnoinnista voi olla hyötyä, koska me tiedetään, että jokainen kipukokemus on ainutlaatuinen ja se lähtee jo ihan lapsuudesta asti kehittymään meidän tapa kokea ja reagoida kipuun. Ja tähän vaikuttaa esimerkiksi jo läheiset, vanhemmat, kulttuuri, omat yksilölliset elämäntapahtumat ja nykyinen tilanne. Me pystytään tämmöisillä kipupsykologisilla menetelmillä, esimerkiksi kognitiivis-behaviorinaalisella psykoterapialla lähtee purkamaan tätä omaa kipukokemusta.
ja että mitkä ne tyypilliset omat tavat on reagoida kipuun ja tuntea sitä kipuun. Eli tämmöisiä niin kuin moniulotteisesti siihen kipuun kytkeytyviä tekijöitä. Se on aika työlästä ja vaatii aikaa, mutta sitten kun niitä onnistumisia tulee ja niitä oivalluksia, että mitä tässä tilanteessa nyt, kun tuli tällainen kiputilanne, niin miten olen aikaisemmin reagoinut ja miten tässä voisi reagoida, niin se auttaa sitten tsemppaamaan, kun näitä oivalluksia alkaa tulemaan. Entä voiko sitten semmoisesta niin kuin laajemmasta, että keskittyy ikään kuin siihen kipuun ja kipukokemukseen, voiko se sitten taas joillakin pahentaa sitä omaa kipukokemusta toisaalta? Se on totta, että nämä on niin yksilöllisiä asioita. Eli meillähän on myös yksi terapiamuoto on se, että suunnataan huomio pois siitä kivusta esimerkiksi tekemisen kautta, mutta hyvin yksilöllistä. Kerro vielä lisää siitä, että minkälaisia kivunhallintakeinoja on olemassa. No, kivunhallintakeinoja on kyllä monenlaisia, mitä voi ihan kotioloissa toteuttaa ja tuleekin aktiivisesti toteuttaa. Eli esimerkiksi juuri kylmä- ja lämpöhoitoa, TENS-hoitoa voi hyvin tehdä kotona. No sitten fysioterapeutin tai muun ammattilaisen ohjaamat liikeharjoitteet, venyttelyt, rentoutusharjoitteet voi toimia. Sitten meillä on näitä kipupsykologisia keinoja, eli rentoutusharjoitteet ja mielikuvaharjoitteet ja juuri tämä kivun suuntaaminen pois kivusta. Ja tämän huomion suuntaamisen pois kivusta, niin sen voi toteuttaa myös ihan niin, että keksi jotain mielekästä tekemistä, jolloin se automaattisesti vähän jää taka-alalle se kipu. Me saatiin yleisökysymys vaihtoehtohoitoihin liittyen. Mitä mieltä sä oot? Olisiko lääkärin hyvä tietää näistä niin sanotuista vaihtoehtolääketieteen menetelmistä? No, sinänsä tieto on aina hyväksi ja valitettavasti vaan sitä tietoa on niin paljon ja erilaisia hoitoja tällaisia on niin paljon ja meillä on tämä oma koululääketiede, niin eihän se vaan ole mahdollista tietää ja hallita kaikkea. Mutta mä neuvoisin kuitenkin potilaita, että ottaa kaikki nämä hoidot, jos on tällaisissa käynyt tai aikoo käydä, niin keskustelee lääkärin kanssa. Voihan lääkärillä olla tietoa ja toisaalta se voi vaikuttaa sitten muihin hoitoihin. Esimerkiksi erilaiset vitamiini- ja ravintolisät voi hyvinkin ristireagoida sitten lääkityksen kanssa. Ja muutenkin sanotaan itselle ainakin on kiva, jos joku valistaa vähän, että tällainenkin on hoito olemassa. Ja jos ihminen hakeutuu tällaiseen vaihtoehtolääketieteen piiriin, niin tulee muistaa, että useinkaan potilaalla ei ole samaa vakuutuksen tuomaa suojaa, mitä sitten, jos on tällaisen terveydenhuollon ammattilaisen hoidossa. Eli tällöin korostan vaan sitä, että pitää myös kysyä ja selvittää, että mitä mahdollisia haittavaikutuksia tämmöiseen hoitoon voi liittyä. Ja jos siihen ei saa vastausta eikä tämä selviä, niin sitten olisin vähän skeptinen. Mutta itse ainakin olen suhtautunut näin, että jos voidaan tietää, että tästä hoidosta ei ole haittaa potilaalle ja toisaalta se ei maksa suhteettoman paljon, niin toki voi kokeilla. Seuraava on myös sosiaalisen median kautta tullut yleisökysymys. Miten voisi toimia silloin, jos ei voi käyttää kipulääkkeitä, jos on esimerkiksi allergiaa tai tulee sivuvaikutuksia? Meillähän on lukuisia kivuhoidon lääkkeitä ja sitten, tai tällaisia ryhmiä. Ja näissä ryhmissä taas on lukuisia eri lääkevalmisteita. Ja jos me otetaan vielä yksittäinen lääkevalmiste, niin saattaa olla, että moni eri lääkefirma, yritys tekee tätä lääkettä ja silloin käytetään vähän erilaisia apuaineita niissä lääkevalmisteissa. Niin tätä taustaa vasten peilaten, niin se on harvemmin on näin, että ei mitään valmistetta, sopivaa valmistetta löytyisi.
Ja jos on kuitenkin näin, että oikein mikään ei ole sopinut ja tuntuu, että kaikki on käyty läpi, niin ehkä sitten vielä pysähtyisin miettimään, että jos on esimerkiksi joku allerginen reaktio lääkkeille, niin voidaanko olla varmoja, että se on siitä lääkkeestä? Ja toisaalta, onko se allergeeni todettu? Mikä se on? Vai tarvitaanko sen suhteen jatkotutkimuksia, mikä ohjaisi sitten myös lääkehoitoa? Toisaalta on tärkeää myös usein selvittää, että kun lääkkeitä on käytetty, niin miten, millä annoksella, kuinka nopeassa tahdissa ne on aloitettu ja miten niitä lääkkeitä on käytetty. Otetaan vielä yleisökysymys. Mainitsit aikaisemmin tuossa hieronnan, niin silloin jos on tulehdus tai tulehduksia päällä, niin voiko silloin hieroa? No jos me puhutaan tämmöisestä reumasairauden aiheuttamasta autoimmuunitulehduksesta, niin eli että meillä ei ole mitään tämmöistä bakteerin tai muun mikrobin aiheuttamaa tulehdusta, niin mitään absoluuttista estettä ei ole, mutta että itse niin kuin sen tulehtuleen nivelen tai jänteen hierominen, niin se ei ole kauhean järkevää, koska tyypillisesti se pahentaa kipua ja saattaa pahentaa sitä turvotusta nivelessä tai muissa rakenteissa, mikä sitten taas pahentaa kipua. Ja esimerkiksi polymyalgiaa sairastavat, niin ei yleensä siedäkään lihasten hierontaa. Mutta tietenkin tulehtuneiden alueiden ulkopuolelta, muualta kehoa voidaan hieroa, varsinkin jos siihen itse tulehdusvaiheeseen liittyy lihaskireyksiä. No sitten tiedetään, että sairauden kroonisessa vaiheessa, kun välttämättä mitään aktiivista tulehdusta ei ole, niin hieronnasta voi kyllä saada lyhytaikaista apua. Moni kivun kanssa elävä haluaa eväitä ihan siihen, että miten voisi oppia selviämään arjessa kivun kanssa. Ajan kanssa jonkun verran tarvitaan sopeutumista, uskallusta ja taitoa pyytää apua toisilta ja sitten ihan kokeilun ja erehdyksen kautta. Ja tällä tarkoitan sitä, että uskallettaisiin kokeilla niitä toimintakyvyn rajoja, uskallettaisiin tehdä uusia asioita ammattilaisten ohjeistamana. Silloin me tiedetään, että mitä se mieli ja kroppa kestää kulloinkin ja miten meidän pitäisi säätää sitä rasitusta päivän aikana. Ja sitten oli tosiaan se avunpyyntö, mikä välillisesti sitten nostaa omaa toimintakykyä. Ja usein tosiaan tarvitaan sitä kykyä sopeutua, kun moni sellainen asia, mitä on pystynyt tekemään, ei enää onnistukaan. Ja eli on laskettava rimaa. No sitten tiedetään, että hoito- ja kuntoutustoimenpiteillä kyllä saadaan sitä arjessa pärjäämistä turvattua ja ihminen sitten oppii niitä omia keinoja, miten pystyy siellä arjessa toimimaan ja hallitsemaan sitä kipua. Ja yhtenä keinona on toki pohtia, mitä mielekkäitä asioita pystyisi tekemään. Esimerkiksi ystävien tapaaminen, uudet harrastukset. Kerro vielä lisää siitä, miten kipua voisi ottaa itse haltuun. No, kipun haltuunotto vaatii omaa aktiivisuutta. Eli ammattilaiset voi tarjota niitä keinoja, mitä itse pystyy tekemään arjessa. Me tiedetään se, että useinkaan semmoiset pelkästään lääkehoito tai passiiviset hoidot, kuten lepo, ei johda hyvään lopputulokseen. Eli tarvittaisiin myös niitä aktiivisia keinoja, joita voi olla nämä liikehoidot, harjoitteet, mitä on saanut kotiin. Toisaalta kylmä- ja lämpöhoitokin on periaatteessa tämmöistä aktiivista oman kivun hallintaa. Sitten voi näitä kipupsykologisia menetelmiä harjoitella, eli mielikuvaharjoitteita ja rentoutusharjoitteita. Ja toki olemalla muutenkin kivusta huolimatta aktiivinen elämässä niin voi auttaa tässä asiassa. Puhutaan vielä kivun ja liikkumisen suhteesta. Mitä siinä pitäisi huomioida? Ensinnäkin on hyvä käydä nämä soveltuvat liikuntamuodot ja harjoitteet ihan ammattilaisten kanssa läpi.
Ja usein on näin, että suositellaan liikkumista kivusta huolimatta. Toki tällöinkään se liikkuminen ei saisi aiheuttaa voimakasta kipua, eikä se saisi jäädä niin kuin tunneeksi päälle. Liikunta on erittäin tärkeää, koska sillä me myös ehkäistään sitä toimintakyvyn laskua, ylläpidetään lihasvoimaa ja etenkin nivelreumassa ja selkärankareumassa niin nivelliikkuvuuksia, selkärangan liikkuvuutta, ehkäistään ettei tulisi jäykistymiä niveliin tai selkään. Ja me tiedetään nykytutkimusten valossa, että esimerkiksi nivelreumassa tämmöisellä kohtuullisella harjoittelulla niin ei ole todettu negatiivista vaikutusta kipuun tai itse taudin aktiivisuuteen tai radiologisiin muutoksiin. Joten liikkuminen on suositeltavaa tietyin reunaehdoin. Ja soveltuvia liikuntalajeja olisi esimerkiksi allasharjoittelu, hiihto, pyöräily, tämän tyyliset. Entä sitten kipu ja uni? Monella se kipu vaikuttaa nukkumiseen aika monellakin tavalla. Mitä siinä voisi tai tulisi huomioida? Kipuhan on tyypillinen unettomuuden aiheuttaja. Ja silloin voidaan puhua, että se on joko nukahtamisen vaikeutta tai sitten unessa pysymisen vaikeutta tai sekä että. Silloin kun se unettomuus johtuu puhtaasti tai suurimmaksi osaksi siitä kivusta, niin unen lääkehoidolla on aika vaillinainen vaste. Eli silloin meidän pitäisi pyrkiä siihen mahdollisimman hyvään kivun hoitotasapainoon ja turvata sitä kautta sitä unta. Lääkehoidon puolesta me voidaan valita tämmöisiä pitkävaikutteisia lääkemuotoja sinne iltaan. Esimerkiksi tulehduksellisissa sairauksissa pitkävaikutteinen tulehduskipulääke voi auttaa oleellisesti. No tietenkin ihan ergonomia on tärkeää. Eli me voidaan hakea kivuttomia nukkumisasentoja erilaisin patja- ja tyynyratkaisuin. Ja toki tämmöinen yleinen unihygienia on myös tärkeää. Kiitos. Kiitos.